Terve vaan. Tänään olisi tarkoitus avata ja testata tämmönen Vevorin 10-litrainen ultraäänipesuri. YouTubessa on pilvin pimeän näitä videoita näistä erinäisistä työkaluista Vevorista, jotka on ollut yhteistyövideoita, mutta tämä ostin ihan omilla rahoilla ja ihan vaan sen takia, että tämä oli oikeastaan puolet halvempi, mitä Suomesta saa ostettua jostain perus kivijalkamyymälästä, että tälle 10 litran mallille tuli hintaa joku 120 ja vastaava Suomesta niin ja reilusti päälle 200 ja mä oikeastaan hommasin tämän sitä varten, että voi näiden perämoottoreiden esimerkiksi tai muiden pienkoneiden kaasareita pestä, mutta tänään mä ajattelin aloittaa kokeilemalla tämmöisillä, mitkä nyt nämä on tämmöiset ilmansuodattimet Mönkkäristä. Ainakin toinen oli aika likaiseksi jo päässyt, niin kokeillaan sillä. Mä oon jo pikkasen tätä laatikkoa avannut sen verran, että pikkasen pystyn noita ohjeita lukemaan, koska tosiaan mä en oikeastaan löytänyt mitään semmoista järkevää videota, missä selitettäisiin, että miten tämmöistä kuuluisi käyttää ja millä lämpötiloilla ja kuinka kauan pitäisi mitäkin pestä. Ihan puuilasta mä kävin hakemassa tämmöistä pesuainetta, vaikka tätä pitäisi ilmeisesti pystyä käyttämään myös ihan pelkästään vedellä, mutta vähän skeptinen on kyllä siihen, että pelkällä vedellä saisi pestyä, niin tää nyt on joku ihan perusaine, mitä pitäisi sekoittaa. Oli tässä nyt, että 2-10% tiivistettä, eli tuommoiseen 10 litran säiliöön, jos laitetaan 5% vaikka nyt alkuun, niin se tekee sen 5 desilitraa, mutta aloitetaan vaikka nyt sillä, että nostetaan tuo laite tuosta pöydälle. Noin, nyt on toi kansi tosta avattu. Täältä paketista niin löytyy, tää on ilmeisesti tämmöstä jengateippiä tai tiivisteteippiä, mikä tulee tuon poistoputken liittimeen kiinni. Sitten täällä oli tietysti sähköjohto ja varmaan joku jatkoletku tolle poistoliittimelle, että saa näppärästi vaikka johonkin kanisteriin sitten noin tyhjennettyä. Täältä sisältä löytyy tämmönen kori, mihin laitetaan pestävät tavarat. Ja sitten tuolta itse pesuri. Pesurista löytyy lämmönsäätö ja sitten toi kuinka kauan se pesee mutta mä otin tuolta valmiiksi jo hanasta niin lämmintä vettä kun saa, eli jotain 55-60 asteista, mitä se nyt onkaan, niin mä ajattelin, että kokeillaan nyt tää eka pesu ainakin jollain 60 asteella, niin nähdään, että miten ne tavarat peseytyy. Ja täällä laatikossa pitäisi ilmeisesti olla joku maksimiraja, mihin sen vesipinnan pitäisi asettua, mutta eipä nyt ainakaan äkkiseltään näy. Pitääpä ohjetta pikkasen kurkkailla. No eipä nyt ohjeesta löytynyt mitään, missä se maksimiraja pitäisi olla, mutta oletetaan, että se pitäisi olla ainakin kori kokonaan peitettynä ja ei varmaan, ehkä sitten tämän reunan yläpuolelle ei kannata laittaa. Oletetaan vaikkapa näin. Voitaisiin vaikkapa tuo liitin laittaa kiinni tonne sivuun. Eli tuolleen. Laitetaan vaikka tuohon keskelle muutama kierros ensi alkuun, että se saa siinä pysymään ja sitten ruveta vähän tiiviimmin laittamaan, mutta tällä mä yleensä olen laittanut, eli tuolta alusta lähtee ja kiertää tuonne kierteen loppua päin
Enkä mä nyt usko, että tässä nyt tarvii kauheasti tätä teippiä olla, että se kyllä varmaan tommonen pätkä siihen riittää vallan mainiosti, muutama kierros. Sitten kai se vaan kierretään tonne paikoilleen. Papukaijapihdeellä voi laittaa pienen ähkäisymomenttiin. Ei tää kuitenkin muoviosa, niin ei vähän varovasti kuitenkin kiristellä, ettei mene rikki. Eikä toi on varmaan hyvä näppituntumalla. Sähköjohto tulee tuonne taakse kiinni ihan normaali liittimellä. Tuolta löytyy myös toi on-off-nappi. Näin. No niin, ja sitten seuraavaksi oikeastaan voisi annostella tuonne ton pesuaineen. Siinä on ensimmäiset 3. Sitten lisätään vielä 2. Noin. Ja loput vettä. Näin, mä uskon, että tää on varmaan ihan sopiva määrä. Sitten pistetään pistoke kiinni ja katsotaan, että mitä se sanoo. Ja tännehän syttyy valot, jotka sanoo, että veden lämpötila olisi 33 astetta, niin asetetaan sen nyt vaikka tuonne 60. Katsotaan, että kuinka kauan tässä lämmityksessä menee. Tuossa näkee, piti painaa vielä, että pistää tuon lämmityksen päälle, niin sitten tuommoinen on-valo. Niin odotellaan sen verran, että se lämpää vähän. Tää on nyt tässä semmoisen 20 minuuttia lämmennyt ja noussut 3-5 asteesta 44. Ja nyt en oikeastaan enää malta odottaa, niin kokeillaanpa tiputtaa tuonne nämä ilmanputsarit ja laitetaan vaikka 15 minuutin ohjelma ja katsotaan, että minkälaista tulosta se antaa. Mä otin tästä jo kuvat tästä, niin laitan ennen ja jälkeen kuvat sitten kun tämä pesu on suoritettu. Eli tuolta kansi auki. Laitetaan tuonne nyt nuo koriin tuolle ja laitetaan nyt tuokin osa. Näin. Upotetaan ne sinne. Kaikki jäi pinnan alle. Ja sitten tuolta laitetaan aikaa vähemmälle. Ei kun nyt meni enemmän. Laitetaan 15 minuuttia ja sitten tuolta on napista päälle. Ja aikamoista tämmöistä sirinää tää pitää, että taidan pistää videon kiinni ja palataan sitten, kun se on ajanut pesuohjelman loppuun. No niin, täällä olisi nyt pesuohjelma tullut päätökseen, 15 minuuttia mennyt ja tuolla on melkein lämpökin tullut jo siinä ajassa tuohon haluttuun lämpötilaan. Niin, ja vesi on ainakin sen verran likasta, että kyllä siellä on jotain tapahtunut ainakin. Niin nostetaan noin putsarit tuolta pois ja katsotaan mikä on lopputulos. No niin, eli vedestä no ainakin näkee, että sinne on jäänyt jotain likaa, koska tää on ihan ruskeata nyt. Ja mitä näihin suodattimiin tulee, niin
vähän vaikea nyt tässä sanoa, kun nämä on vielä märkeä, mutta mä annan ne kuivua ja tuossa rätin päällä ja otan sitten kuvat niistä ja laitan tähän videon päälle ennen ja jälkeen, kunhan ne on tuosta kuivahtanut. Mutta tää oli tämmönen video ja ihan hyvältä vaikuttaa, mutta jatkossa varmaan tulee käytetty enemmänkin tuommoiseen kaasareiden pesuun, eli esimerkiksi perämoottorin kaasuttimien tai pienkoneiden moottorisahojen, raivaussahojen, mitä nyt näitä on. Mutta oikein hyvältä laitteelta vaikuttaa ainakin tälleen ensi alkuun. Palataan ensi videossa.